se, että minun alusvaatteenikin on niin poltettu, että kun minä niitä esitin tälle päivystävälle poliisille, niin hän sanoi, kun kysyi, mitä minun pitää tehdä, julkisuutta. Hän oli näin inhimillinen. Se on laser, joka on näiden henkilöiden tämän tiimin työväline. Minä olen nytkin yrittänyt nukkua. Minä olen erittäin terve. En ole käyttänyt lääkkeitä. Olen tehnyt kunnollisen työrupeaman ja olen nyt saanut niin kuin semmoisen elämän, että en ole enää työikäinen. Minkä takia sun alusvaatteita poltetaan? Niin, tätä minäkin kysyn, minkä tähden. Että onko todella näin, että minä olen jonkun vihollispartion otos, rikollispiirin, koska te, herra Sauri, olette alan henkilöitä, jos te todellakin olette tietämätön, että mielenterveyden kentällä toimii määrätynlainen mielisairaanhoitajien tiimi, joiden työväline on laser. Ja kuvitelkaa, että minä olen vereslihalla ollut monet kerrat tämän hirvittävän tuskan tuottamana. Ja nämä vaatteeni kuvaavat, se on ainoa todiste tästä todellisuudesta, missä minä elän. Niin. Ja vaikka minä olisin missä, niin tämä adjutantti laser on minun mukanani. Minun varpaani, sääreni, niveleni, pään sisus. Minulla on päässäni nytkin päähine, joka on ollut vuorattuna erilaisilla kovakantisilla vihkosilla. Ja lisäksi pitää olla vuoteessa vielä paksua kirjaa, tämmöistä paperista pukupussia, jolla minä itseeni suojaan, että minä saisin hiukankaan normaalia lepoa. Ja kuinka kauan sä sanoit, että tätä oli kestänyt? Tätä on lähes parikymmentä vuotta kestänyt. Eikö siihen mitään apua ole tullut? Niin, minä olen käynyt jopa arkkiatri Pelkosen äärellä kirjeellisesti, lähettänyt hänelle jopa poltetun paitani. Ja monille lääkäreille olen käynyt puhumassa, näyttämässä niitä hirvittäviä sääriäni. Ja no mitäs lääkärit sanoivat tällä? No se on vaan tällä tavalla näin. On ollut yksi ainoa lääkäri, joka on sanonut, että se on täällä Turussa tämä määrätty henkilö, ainutkertainen määrääjä, että sille on hyvin vaikea saada mitään. Sen verran on lääkäri myöntänyt, anteeksi, tietävänsä. Onko sulla läheisiä ihmisiä, kenen kanssa sä puhut näistä niin, asioista? Asia on nyt tämän tapainen, että minulla on ollut erittäin arvokkaita ystäviä, mutta koska tilannehan on tämä, että tämmöinen mielivaltaisuus tulee minun mukanani perheeseen tai tuttavan ystävän kotiin, mihinkä minä menen, tai minut oli pyydetty määrättyihin lakkiaisperhetapahtumiin, vuosijuhliin ja tämmöisiin. Ja ihmiset käyttäytyy epäaidosti. Minä en voinut kestää heidän henkistä kärsimystään ja minä olen jättäytynyt ystäväpiiristäni ulkopuolelle. Niin. Minä kertoisin vielä tästä vuodeasiasta sen verran, että kauheimmillaan minulla on ollut jalassa jopa talvisaapikkaat ja nytkin öisin minulla on tämmöiset vuoratut nahkakäsineet käsissä, koska kaikki tämä orvaskesi näistä sormen sivuiltakin hiotaan pois. Sen tuntee semmoisena
tuskana pistellään kämmenpohjia ja näitä nivelien sisäpintoja, ylävartaloa hirvittävästi. Ja tämä on nyt ääritapaus, että minä en kodissani saa liikkua ilman, etteikö tämmöinen laser ole minussa kiinni melkein joka ainoa askeleella. No miten sä kestät tuommoista tilannetta? No mitä minä voin tehdä tälle? Enhän minä ole nähnyt kasvotusten heitä koskaan. Se on täällä minun kodissani ja minä sanoisinkin tähän asiaan näin, että kavahdettakoon sitä aikakautta, kun tämä laser on todella rikollisten hallinnassa. Nehän voivat ottaa kenet vaan uhrikseen ja käsitellä miten vaan. Mutta tämä on aivan varmasti näin, että tämä on mielivaltainen mielisairaanhoitajien tiimi. Minä olen nimittäin varhemmalta koulutukseltani henkilö, että minä olen ollut luentotilaisuudessa, missä alan pätevä naislääkäri luennoi tästä mielenterveyden konsteista. Ja mitäs sä toivot, että mä tekisin nyt minä tällä asiaa? Toivoisin, että minä kerrankin olen tavannut henkilön, joka julkisuudessa alan lääkäreille puhuu. Onhan esimerkiksi tämä Ben Burman, joka kannattaa erilaista hoitotapaa kuin on tämä itävaltalainen preunilaisuus. Niin. Että ja mitä minun toivoisit tekevän? Ehkä minun toivoni saa elää, että tämä koskettaisi teitä. Se koskettaa kyllä. Kiitos. Olkaa niin hyvä ja mä toivotan hyvää yön jatkoa. Kuulemiin. Kuulemiin.